Yksi hyvä juttu on myös lapsille opettaa minipotkuja. Niitä voi tehdä selälleen ja mahalla. Eli käydään jotain laitaa vasten tai pikkualtaansa usein rappusia myöskin. Lähdetään potkiin niin, että vesi ei roistu yhtään. Katsoo tonne päin, niin kyllä tommosia, aina sanon lapsille, että tulee marmelaadia tuohon pinnalle. Tällä me opitaan se oikein rento potkutekniikka. Tulkaas kokeile. Okei. Okay. Minipotkut on tosi tärkeät sillä tavalla, että vesi ei roisku yhtään. Silloin meille tulee oikea liikerata potkuihin sekä selkäannus että vapaannus. Välillä näkee näitä, että tulee liian isoja potkuja, niin tää ehkäisee sen. Ja sitä voi tehdä mahalleen myös. Ja yhtään ei saa kantapäät rikkoa veden pinnalla. Sitten kun mä sanon hep, niin potkitaan täysillä. Ai. Hep. Ai, ei saanut. Veden alla. Sitten mennään vähän niitä teidän merenneitoja. Kello on Emilä hajalla.